kesän 18-vuotis Rautakolmio 20-vuotis kiertue, niin tähän kantaa myös salaa nimellä Pesäkiertue. Meillä on tänne upotettu tänne erinäisiin kappaleihin sama pesä ja jokainen voi itse miettiä, onko se sitten niinku pesää vai onko se talitin vai mikä pesä se on. Mutta seuraava kappalehan on sitten niinku että sanoo. 100 pesää ja 1000 yötä, jos Petskulta kysyy. Ai niin, sittenhän voi olla kotipesä ja vieraspesä. Kulman pesä, niin kuin Arko laulaa. Yes, joko voi laulaa. Ole hyvä. Marko. Olekas vähän tämmöstä Rammsteinin stylia. Otetaan tämmönen pikku iskelmä 100 kesää, 1000 yötä. Sinne kesät koskaan ei löydetaan. Vielä sellaisen tahtoisin monta kukkaa. Silloin ilmamuun, kun se ilmaa ilmamuun. Silloin istunut kieleään ruohikoon. Öisin kutsisi aina kuulee. Vastasin, että varmoin kuulee. Katso perketteen kauneilla pelästään. Yksi tahdon nähdä vielä sen tiedellään. Kesä 1000 yötä ainakin, tahdon kanssasi sun. Kesä 1000 yötä valvoisin.